Patrick, how do you like studying in SAMK? It's a lot of fun, a lot of new cultures, new people, and just meeting new people from different places is a lot of fun, a lot of parties, so I like it. Okay, that sounds great. What about tomorrow is Valentine's Day, and tonight we have Valentine's Day party at Panama Joe. Are you excited for this night? I mean, of course, I've been looking forward to this night forever. No, I don't know, like just going to have a good time with my friends and see what happens. You never know. Yeah, of course. Have you got any new friends from your school? Yeah, of course. I mean, I didn't know Jason or anyone before I got here, so. No niin, eli nyt meillä on täällä Marianne haastattelussa. Ja tosiaan se ystävänpäivää tänään juhlitaan Panama Joeissa ja huomenna se virallinen ystävänpäivä sitten koittaa. Mut Mariannelta kysyisin hieman näistä opinnoista, eli Marianne opiskelee myös SAMKissa kansainvälistä kauppaa. Et miten on yleisesti, että ootko tykännyt näistä opinnoista? No joo, oon kyllä tykännyt, että on paljon kiinnostavia opintoja ollut. Niin, että ei ole mitään sen surullisempia asioita sitten ollut. Onko se ollut, että ennen kuin tulit tänne Raumalle, niin tunsitko paljon ihmisiä entuudesta, että oliko ystäviä kenties Raumalta, tai tiesit, että oli niinku tulossa, että vaikuttiko tämmöinen niinku ystävien päätös myös siihen, että päädyit tänne Raumalle juuri opiskelemaan? No mähän olen asunut Raumalla jo 4 vuotta, että olen opiskellut matkailualaa ammattikoulussa, että sen jälkeen sitten oli hyvä jatkaa tänne kansainvälisen kaupan puolelle. Niin, ettei ollut sillä tavalla mikä iso kynnys sitten tulla, että kavereita löytyy entuudestaan. Kavereita löytyy entuudestaan, mutta miten sitten, ootko ihan tästä kansainvälisen kaupan ja SAMKin kautta niin saanut uusia ystäviä, jotka on ihan sitten toisaalta kotoisin? Et miten paljon sellaisia tullut sun elämään? No meillä on meidän luokalla aika paljon semmosia, jotka on muualta Suomesta, että kyllä niin on paljon tutustunut sellaisiin ihmisiin, jotka on muualta Suomesta. Niin, että sitten on kuitenkin saanut tämmöisiä vähän muualtakin uusia tuttavuuksia. No mitä mä kysyn vielä sen verran, että näetkö sä jonkinnäköisiä haasteita tässä opiskelussa? Et sanoit, että kaikki on ollut ihan hyvää ja kivaa ja näin poispäin, ja varmaan opiskelijabileetkin ihan mukavia, ystäviä on tullut, mutta onko jonkinnäköisiä haasteita? No mulla itselle on kyllä ehkä hiukan haaste se, että on kuitenkin vähän enemmän tekemistä, mutta kuitenkin niinku, kun mä ajattelen, että jos mä menen ammattikorkeakouluun, niin siellä on ihan hirveästi tekemistä, mutta kuitenkin niinku se, että on kuitenkin hiukan vähemmän semmoista niinku työtä, mitä mä ajattelin, että ihan sopivasti on kaikkea kouluhommia ja tällaisia, mitä pitää vapaa-ajalla tehdä, että ihan positiivisesti on yllättynyt. Niin, ja varmaan aika paljon myös semmoista ehkä käytännön läheisempää ollut tää. Joo. Niin tosiaan semmonen mulle jäi vielä sitä niin kuin askarruttamaan, että tosiaan oot aiemminkin tää Raumalla pyörinyt ja näin poispäin, mutta miksi juuri kansainvälinen kauppa? Et miksei vaikka liiketalous tai IPM tai joku muu puoli, että just tää kansainvälinen kauppa, että oliko siihen joku erityinen syy? No siis mähän oon opiskellut matkailualaa aiemmin ja oikeastaan niin kuin Raumalla tämä kansainvälinen kauppa oli ihan hyvä niin kuin jatko-opiskelu siihen, että mä hain kyllä matkailualaa jatkamaan myös, mutta en sit päässyt, mutta oon ollut kyllä kuitenkin ihan tyytyväinen tähän, että on ollut ihan niin kuin semmoista kiinnostavaa, niin kuin kaikkea kiinnostavaa opiskeltavaa täälläkin, että en ole katunut. Niin, että jonkinnäköistä vähän kansainvälisyyttä sitten myös ja soveltuu sun tietotaitoihin ja osaamiseen ehkä myös hieman. Joo.